Prolla. Moi. Moi. Kimi. Mä oon Sini. Mä oon Torniosta ja oon eksynyt tänne Vaasaan opiskelemaan. Ja mä oon sit vähän etelämmästä tuolta Espoosta ja mä opiskelen 4 vuotta kauppiksessa nyt täällä. Mä opiskelen Vaasan ammattikorkeakoulussa. Haalarista huomaa, että mä oon liiketalouden opiskelija ja 4. vuoden opiskelija. Miksi sä, Kimi, tulit tänne Vaasaan sit opiskelemaan? Mä päädyin tänne Vaasaan opiskelemaan, kun Mä päädyin Vaasaan opiskelemaan, koska aluksi mä en tiennyt, että mitä mä lähden opiskelemaan. Niin kaveri suositteli mulle, että no kokeile liiketaloutta. Se on aika laaja käsite, niin siitä sitten päädyin Vaasaan opiskelemaan ja ollut todella huikea ala ollut. Oppinut todella paljon ja näkee uusia asioita. Mä itse asiassa tulin Vaasaan, koska mun kummatkin vanhemmat on opiskellut täällä ja mä sitä kautta olin kuullut kaikenlaisia eri tarinoita ja he kehu paljon Vaasaa ja aluksi mä sitten ajattelin, että ei, että en mä kyllä halua olla niin tylsä, että mä lähtisin opiskelemaan samaan kaupunkiin ja vielä samaa alaa kuin mun kummatkin vanhemmat. Mutta sitten se alkoikin yhtäkkiä tuntua tosi hyvältä idealta ja tänne sitten päädyin vanhempien jalanjäljissä ja on kyllä viihtynyt tosi hyvin. Ei yhtään kaduttanut, että lähdin Vaasaan ja oli ihan vaihdos vähän isommasta pääkaupunkiseudusta lähteä sitten pikkuseen ja tosi kompaktiin kaupunkiin, missä on kaikki palvelut ja kaikki yliopisto, kaikki on lähellä ja pääsee helposti kaikkialle. On ollut kiva. Vähän parempi vastaus kuin mulla. Lähti, niin mä just mainitsinkin, niin mä opiskelen kauppiksessa eli kauppatieteitä täällä Vaasan yliopistossa. Ja sen lisäksi täällä voi opiskella myös eri tekniikan aloja, hallintotieteitä ja viestintää. Sitten meillä on täällä VAMKin puolella meillä on 4 eri koulutusalaa. Liiketalous, insinööri, sosionomi ja terveysala. Sitten nämä haalarit. Meillä liiketaloudella... Aloita sä vaikka ensin. Okei, no mä aloitan. Ja näistä koulutusaloista päästäänkin sitten hyvin meidän opiskelijan uniformuihin, eli näihin värikkäisiin, kauniisiin haalareihin. Ja meidän yliopistolla kaikilla on punaiset haalarit ja sitten eri koulutusalat tunnistaa täällä selkäpuolella. Ja se on vähän rumasti varmaan taiteltu. Mutta näkyykö se edes? Mä en tiedä. Ja takas tänne VAMKin puolelle. Meillä on liiketaloudella tällaiset vihreät ja mä käyn vaihtamassa äkkiä noin muut vielä jalkaan. Tältä näyttää keltaiset, eli sosionomiopiskelijat. En jaksa vetää nyt kunnolla ylös. Sitten nopea vaan. Sitten täällä on valkoiset, en jaksa vetää nyt toista jalkaa. Eli terveydenhoitajat ja hoitajat. Hyvä kun mä oon täällä tälleen. Inssi. Ja missä näitä haalareita pidetään, niin meillä on täällä Vaasassa erilaisia opiskelijatapahtumia. Niin aina opiskelijatapahtumissa meillä on tällaiset hienot haalarit jalassa, niin tunnistaa sitten oman kaverinsa. Kyllä. Ja yleensä kaikista opiskelijatapahtumista saa sitten myös muiston matkaa, minkä voi sitten taiteilla kiinni tänne haalariin itsehän liimaan, vaikka vissiin se on hieman paheksuttavaa joidenkin mielestä, että neulat sitten käteen vaan. Täällä on nyt jotain tämmösiä. Näin. Ei mitään, kun kierretään kampusta. Wow. Sillä aikaa kun mä kävelen tonne kohteeseen, niin haluan heti tässä alussa antaa nopean puheenvuoron meidän rehtorille. Kati, olkaa hyvä. Terve. Mä oon Komulaisen Kati, Vaasan ammattikorkeakoulun rehtori. Meidän ammattikorkeakoulu on Vaasassa Palosaarella, siinä meren sylissä. Meidän nurkan takana sijaitsee Vaasan yliopisto, jonka kanssa me tehdään tosi paljon yhteistyötä. Esimerkiksi meidän sähköinsinööriopiskelijat opiskelee yliopiston maisteriopiskelijoiden kanssa yhdessä 2 ensimmäistä vuotta. Vaasassa on helppo elää, tarvit vaan polkupyörän, asuntoja löytyy hyvin, myös yksiöitä ja löytyy opiskelija-asuntoja monenlaisia. Vaasa on tosi kansainvälinen kaupunki.
Siellä on 14 000 opiskelijaa ja asukkaita on 67 000. Et jää siten yksin. Yhteensä 6 korkeakoulua tarjoaa Vaasassa opintoja. Vaasassa on todella hieno kansainvälinen tunnelma, jossa on mahdollisuus harjoittaa omaa kielitaitoaan. Meillä kuitenkin Vaasan ammattikorkeakoulussa kaikki opetus tarjotaan suomen kielellä. Mä toivon, että mä voisin tavata sut Vaasan ammattikorkeakoulussa tulevaisuudessa. Pysy terveenä. Moikka! Kiitos Kati. Ja nyt esitellään teille kampus. Seuraavaksi mä voisin kertoa vähän yliopiston tiloista. Ja by the way, muuten niin kuin ehkä taustastakin näkee, mä en ole nyt vallitsevan koronatilanteen takia Vaasassa, vaan maalla. Ja toinen juttu, mä oon ollut just operoituvana täältä hampaista, jonka takia mun naama nyt on vähän epämuodostunut tällä hetkellä. Voitaisiin lähteä käyntiin päärakennuksesta eli Tervahovista. Ja Tervahovinhan tunnistaa sen upeasta marmoriportsista, joka sijaitsee suoraan sisäänkäynnin edessä. Ja Tervahovista löytyy sitten nämä suurimmat luentosalit ja sitten siellä on myös opiskelijaravintola sekä myös itsenäisen opiskelun tiloja jonkin verran. Ja tenttitilat löytyy myös sieltä. Tervahovin vierestä löytyy sitten monen korkeakoulun yhteinen kirjasto Tritonia ja sieltä löytyy tiloja hienoilla merinäköaloilla sekä myös monen opiskelijan suosima Café Oscar. Esimerkiksi luentojen välissä, kun on yleensä puoli tuntia aikaa, niin on kiva käydä nappaamassa vaikka kahvi ja juttele kavereiden kanssa. Lisäksi yliopistolta löytyy myös fabriikkirakennus, joka on tehty vanhan puuvillatehtaan tiloihin. Ja siellä on sitten vähän pienempiä luentoluokkia monessa kerroksessa sekä myös yksi opiskelijaravintola. Ja näiden kaikkien lisäksi alueella on myös idyllisiä puutaloja, punaisia puutaloja, joissa on myös mahdollisuus asua, eli ne on opiskelijakämppiä. Nyt ollaan täällä Aleren puolella. Niin VAMKin sote-alan opiskelijat opiskelevat täällä. Tästä löytyy kaikki välineet, sairaan iso telkkari, siistit laitteet ja tällaiset valot, mitkä löytyy myös ihan oikeissakin leikkaussaleissa. Tässä on nukke, joka on röntgenin alla, toinen, joka on röntgenin edessä. Ja kuten huomaatte, että täällä pääsee opiskelemaan ihan käytännön asioita. Että ei se ole pelkästään oppitunnilla istumista. Ja nyt ollaan VAMKin päärakennuksessa. Ja täällä opiskelee meidän koulun liiketalouden opiskelijat. Ja tää on meidän yksi auditorian luokista. Ja nyt ollaan täällä Teknovuotien puolella, jossa että sekä yliopiston ja VAMKin tekniikan opiskelijat opiskelevat ja tekevät labra-töitä, ohjaavat erilaisia robotteja ja säätävät erilaisia sähkömuuntajia. Tässä mulla on kaverina pilotti ja hän lennättää dronea. Jes, tässä oli meidän video. Kiitos kun katsoitte. Ja me toivotetaan teidät kaikki todella tervetulleeksi meidän Vaasan kampukselle. Yes, moro!